Villi Virta. Moi, mä oon Henna. Ja mä oon Mari. Ja me ei itse asiassa tunneta toisia vielä hirveän hyvin. Mutta meitä selkeästi kiinnostaa samantyyppiset aihealueet. Meidän aiheet liittyy paljolti kehon, mielen ja itsetutkiskelun maailmaan. Ja näissä podcasteissa me tykätään mennä pintaa syvemmälle. Tervetuloa meidän kanssa Villivirtaan. Tänään me jutellaan hengityksestä. Meillä on tänään vieras. Meillä on vieraana Tomi Räisänen Breathwork Finlandista. Ja Tomi, oot hengitysvalmentaja ja fyssari ja järjestät paljon kaikenlaisia workshoppeja nimenomaan hengitykseen liittyen. Kovasti tervetuloa. Kiitos, kiitos. Todella mukava olla. Täällä vielä. Jees. Kiva, kun oot. Niinpä. Me oltaisiin ihan alkuun kuulla, että miten sä oot kiinnostunut hengittämisestä ja hengityksestä syvemmin? Mulla lähti jotain vuosia taaksepäin. Mä oon tullut movement-harjoituksia tekemässä tuolla kisahallilla ja siellä tutut sitten vähän alkoi puhua hengittämisestä. Ja itsellä on ihan urheilijan taustaa, mutta ei siihen hengitykseen ikinä oikein kiinnitetty huomiota. Ja siellä kävi semmoinen mielenkiintoinen juttu ilmi, että oma pallehan oli aivan täysin pois pelistä käytännössä. Ja sitä kautta sanotaan, että ehkä semmoisia ensimmäisiä tatsoja siihen, että okei, tässä olisi mahdollisesti jotain huomioita vaan. Joo. Ja sitten sieltä kautta mä kiinnostuin Wim Hof-metodista, Wim Hofista näiden tuttujen kautta. Ja sitten lähdin vähän tutkailemaan, minkä ukko se on, ja siihen liittyy sitten hengittäminen aika vahvasti. Ja toki muukin kylmä altistus. Ja sitä kautta olen perehtynyt enemmän hengitysasioihin. Ja siitä se sitten lähti eteenpäin, ja matkan varrella on paljon erilaisia juttuja. Törmännyt, olen opiskellut asiaa. Nyt vien sanaa eteenpäin. Joo, toi on mahtavaa. Miten se sitten, kun sä hoksasit tän, että okei, että nyt täytyisi niinku pallean kanssa tehdä jotain. Miten se on niinku muuttanut sun elämää, kun sä rupesit kiinnittää enemmän huomioon siihen? Sanotaan, että se ei välttämättä se pallea oivallus ollut vielä hirveän sellainen niinku mullistava ja muuttava, mutta siitä ennen tapahtui tiettyjä asioita jo elämässä, mikä alkoi herättää vähän semmoista omanlaista sisäistä muutosprosessia ja semmoista niin kuin ajatusmallia, että, joo, että me emme ole vain tämmöisiä, mikä meidän persoona on ja nimenomaan näin me täällä nyt tapataan menemään, vaan tapahtuu tiettyjä juttuja, mitä alkoi vähän herättää semmoista mielenkiintoa siihen, että ehkä tässä olisi jotain vähän muutettavaa tässä omassa toiminnassa ja sisäisessä toiminnassa ja sitä kautta se sieltä tuli ja sanotaan näin, että se hengitys tuli sitten varmaan vielä vahvemmin mukaan kylmäaltistuksen kautta, kun huomasit, että siinä sitä alkoi käyttämään. Ja sitä kautta löysit semmoista niin kuin syvempää yhteyttä itteensä ja alkoi vähän oivaltaa asioita. Niin se tuli jotenkin sitä kautta, enkä mä semmoista ihan niin kuin varsinaista ahaa-momenttia osaa sen sanoa. Että se vähän niin kuin hiipi sieltä tarkoituksen mukaisesti ilmeisesti sitten mun elämään. Ja aloin saamaan sitten sitä kautta ihan mielettömän nyt. Voin sanoa, että mielettömän hyviä semmoisia vaikutuksia itseään, sanotaan, että löytää semmoista omaa sisäistä rauhaa hoivaltamaan, että okei, että tässä on ehkä sisällä enemmän asioita, mitä voisi tutkiskella, kun on tiedä. Joo, huikea tarina ja ehkä nämä niin kuin samaistuttavaa sillä, että hiljainen asiat aina hiipii sinne tietoisuuteen, että ei sellaisia kertarysäyksiä ehkä olekaan. Miten sä näet sun mission tämän hengittämisen parissa, että mitä tulevaisuus tai mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa tällä? No tämä on semmoinen asia, mitä mä haluaisin kyllä ehdottomasti tuoda vain isommin Suomeen ja miksei muuallekin. Paljon toki ulkomaalaisia ystäviä alalla ja muutenkin, mutta nyt ensisijaisesti ainakin Suomeen ja yleensäkin ihmisille se ymmärrys siitä, että kuinka paljon me pystytään itse omalla hengityksellä saamaan aikaa. Ja se on semmoinen voimavara, mikä me kaikki omistetaan niin sanotusti. Se on meillä sisäsyntyneen homma ja siihen me joka tapauksessa joudutaan koko ajan panostamaan, että me ollaan täällä hengissä, niin minkä takia sitä linkittäisi myös siihen hyvinvointiin. Niin tämmöinen ensinnäkin se ymmärrys siitä saada ihmisille ja sitä kautta myös ensimmäinen kokemus, sanotaan näin, että se ensimmäinen kokemus siitä, millä tavalla
itseensä ja omiin tuntemuksiin voi hengityksen avulla vaikuttaa. Se on semmoinen ehkä niin kuin lähtötriggeri, että siitä se monimuotoinen maailma, mitä se hengitys tuo matkassaan, niin voi saada siitä sitten auttaa. Mutta kaiken kaikkiaan niin levittää sanaa siitä ja sitä kautta ymmärrystä, koska hengitys itsellä on ollut linkki siihen semmoiseen omaan henkisen kasvuun ja ymmärrykseen ja kehon ja mielen yhteyteen ja siihen. Hyvä saada ihmisille ymmärrys siitä, että he voi omaa hengitystä hyödyntää monimuotoisesti ja nimenomaan siihen omaan sisäisen maailman tutkisteluun ja kehon ja mielen yhteyteen ja sitä kautta sitten huomattavasti monimuotoisempi hyötyihin. Niin, kyllä. Joo. Huikea jotenkin, siis itse olen vasta niin kuin oikeastaan ehkä vuoden, puolentoista vuoden sisään niin kuin päässyt koko hengittämiseen. Et just toi, miten kuvasit, että löytyi palleo, niin vähän vastaava juttu, että tajus, että täältä tuntuu hengittää oikeasti niin kuin syvään. Että wow, se oli jotenkin siis aivan mieletön kokemus. Ja sit kun se alkoi löytyä sieltä, niin tajus, että vitsi, mitkä niin kuin voimavarat täältä kumpuaa, miten paljon energiaa sieltä voi saada. Ja sitten niin kuin hiljalleen tutustunut siihen, että no mitä kaikkea, minkälaisia tapoja on. Ja, niin ihana saada nyt sut tänne, niin tästä mä uskon, että saa itsekin lisää vinkkejä siihen, että miten sitä voi edelleen lähteä tekemään. Mulla siis itsellä hengityksestä, mulle tulee niinku mieleen se, milloin mä ehkä ensimmäisiä kertoja on niinku herännyt siihen, että hengityksellä pystyy, että se vaikuttaa niinku kehoon niin voimakkaasti, kun siis mähän olen kärsinyt ja kärsin edelleenkin lentopelosta. Ja se on ollut sellainen niinku konkreettinen, milloin mä oon tajunnut, että kun se pelkohan on niin voimakas tunne ja kehollinen tunne ja siis, että se tuntuu joka paikassa, kun siellä istuu siellä lentokoneessa ja hikoilee ja ahistelee, niin se niin kuin, kun silloin se ajatus lähtee niin kuin pyörimään ja niin kuin sydäntykyyttää ja näin, niin se on siinä hetkessä, se on mulla auttanut, kun mä oon keskittynyt siihen hengittämiseen, että nyt mä olen niin kuin tässä ja nyt minä hengitän, niin se tuo niin kuin siihen hetkeen, että sitten se ei olekaan enää ei ole enää niissä kauhukuvissa. Ja että se on sellainen niin kuin ehkä itselle ollut sellainen ensimmäinen, missä mä oon huomannut sen konkreettisesti sen hyödyn. Miten, Tomi, kiinnostaa, sä oot tutkinut tätä asiaa enemmän ja teet niitä workshoppejakin tämän aiheen parissa, niin mihin kaikkeen hengitys vaikuttaa? Se vaikuttaa niin hyvin moneen asiaan, mutta tuossa tuli jo yksi erittäin semmoinen iso asia, mihin voidaan vaikuttaa, varsinkin jos ajattelee tämän hetken maailmantilannetta, niin kuinka paljon pelko tällä hetkellä asustelee monen sisällä, niin se on yksi sellainen asia, mitä pystytään alkaa hallitsemaan. Ja se ei pelkästään se hallitseminen, vaan se ymmärtäminen myös siitä. Ja ajatellaan, että toi lentokoneesimerkki oli mun mielestä hyvä siitä, että keskittyy siihen hengittämiseen, niin silloin me mennään itsemme sisälle, me pysähdytään hetkeen. Ja jos ajatellaan pelkoa, niin harvoin sitä pelkoa just nyt tuntee. Se pelko on se, mitä me luodaan itsellemme, että näin jotain voisi tapahtua. Tai ne on sellaisia ajatuksia, se ei ole se tilanne itse asiassa, mikä meillä on päällä. Ja sitten kun me annetaan sen mielen matkusta alkaa tekemään meille omaa tarinaa, niin hengitys on yksi hyvä keino siihen, että me saadaan tietyllä tavalla pysäytettyä se ja me oivalletaan enemmän siitä meidän omasta sen hetkisestä tilasta. Ja sitten myöskin kun me aletaan ymmärtää sitä meidän sisäistä tilaa, niin me opitaan tulkitsemaan meidän signaaleita hyvin jo etukäteen. Me löydetään yhtäkkiä, että okei, että nyt meillä on, jos mä puhun vaikka siitä pelosta vielä, että pelko on monesti linkitty myöskin jotain fyysistä tuntemusta, tunnetilaa, jotain. Niin me aletaan löytää, me aletaan ehkä oivaltaa ne tilat ja tunnetilat, fyysiset tuntemukset, jo ennen kuin se pääsee nousemaan suuremmaksi, niin sanottu pelko, se fiilis sisällä, niin me yhtäkkiä aletaan oivaltaa, me opitaan tunti. Se voi olla myöskin hengitystyyli. Usein siihen linkittyy myös se, millä tavalla me hengitetään. Kun me opitaan ymmärtää, että millä tavalla me hengitetään tietyissä tilanteissa, niin me päästäänkin yhtäkkiä käsiksi ennen kuin me ehditään esimerkiksi pelätä mitään. Huomataan, että jotain sisäistä muutosta alkaa tapahtua. Ja se ei tarkoita sitä, että meidän tarvitsee välttämättä muuttaa sitä, mutta pystytään siirtymään niin sanotusti sellaisessa tarkkailijaksi. Niinpä. Meidän omaa tilaa ja
meillä on siihen erilainen ymmärrys ja se myöskin poistaa sitä pelkoa, kun me itse tunnetaan omat tunteemme, tuntemuksemme, eikä pelätä niitä, koska ne ylilee sen pelkoa. Tämä on se pelosta yksi esimerkki. Joo. Totta kai iso variaatio, stressin hallinta. Pelko luo myöskin stressiä. Jos ajatellaan sanaa stressi, niin sehän on hermostollinen tila ja myöskin mitä se pelko meissä aiheuttaa, niin se vie meidät sinne sympaattisen hermoston puolelle yleensä, tai sitten se saattaa viedä meidät vaakushermon dorsaaliselle puolelle, mikä taas pistää niin kuin shutdown-efekti meille päälle, mutta mehän voidaan sillä hengityksellä vaikuttaa meidän hermoston toimintaan ihan suoraan, koska se on, hengitys on autonomisen hermoston toimintaa, mutta se on semmoinen osa autonomisen hermoston toimintaa, mitä me voidaan itse säätää, vaan muuttamalla meidän hengitystä, me muutetaan meidän hermoston toimintaa ja silloin siinä stressaavassa pelkotilanteessa, kiireessä, mikä tahansa aktiivisessa tilassa, niin me voidaan hengityksellä muuttaa meidän sisäinen hermoston toiminta siihen, että me mennään levolliseen, rauhalliseen tilaan, niin silloin se tulee tuottaa ihan fysiologisesti myöskin se muutos meidän sisälle. Sitä ei tarvitse mielen tasolla lähteä esimerkiksi tsemppaamaan siinä vaiheessa. Tämmöisiä asioita. Sitten jos ajatellaan kevyempiä juttuja, urheilusuoritusta esimerkiksi, niin aivan, itse on paljon ollut urheilumaaleissa mukana ja sanoisin, että jopa aika naurettavaa, että hengitys ei ole siellä enemmän esillä, koska sehän on suurin voimavara, niin sanoa siinä urheilumaailmassa, ihan liittyen suoritukseen, mutta sitten ennen kaikkea myöskin liittyen niihin paineensietotilanteisiin ja siihen niin kuin urheilun ulkopuoliseen elämään, urheiluuran jälkeiseen elämään, kaikkeen tulee valmistautumiset, tilanteessa toimimiset, jännityksen sietäminen, palautuminen ehdottomasti. Palautuminen on isossa roolissa urheilussa, kuten myös ihan arkielämässä. Pitäisi olla sellaisia palautumisluuppeja, niin me voidaan oman hengityksen avulla palauttaa itsemme tosi nopeasti. Ihan vaan säätelemällä oikealla tavalla sitä hengitystä ja jälleen kerran vaikuttaa siihen hermostolliseen toimintaan ja pystytään sieltä vaikuttaa. Tässä tämmöisiä. Joo. Joo, siis niin ehkä niin kuin, joo ja siis just mä itse asiassa yllätyin ihan tosta, että oikeasti eikö ole niin kuin urheilumaailmassa siihen, jotenkin koska siellä sen ajattelisi olevan edistyksekkäämpää, niin kuin se ajattelu nimenomaan, kun se on niin voimakkaasti läsnä. Toki läsnähän se on ihan joka päivässä elämässä, mutta jotenkin mietin sit kovasti, niin kuin tälleen monta kertaa uupuneena ja nyt paljon uupumuksista just puhutaan ja tietyllä tapaa niin kuin työskentelytavan muutoksesta, minkälaista se tässä hetkessä on ja ihmisten voi olla tosi vaikea niin kuin jotenkin hallita sitä omaa työntekoa, että nyt varsinkin kun tehdään paljon töitä kotona, niin sitten ne työpäivät venyy ja muutenkin tai sitten stressitasot nousee ja ei pystytä katkaisemaan sitä, niin just puhuit niin kuin siitä palautumisesta tai siitä palauttavasta hengityksestä, niin siitä kiinnostaisi kuulla vähän lisää siitä näkökulmasta. Joo, ja niin kuin mä mainitsinkin, että ihminen tarvii palautumista jatkuvasti silloin, kun me kuormitetaan itsemme. Ja se ei tarkoita missään mielessä sitä, että meillä olisi sitä pelkoa tai niin sanottua stressiä päälle. Se voi olla iloisia juttuja, niin. Se voi olla harrastuksia vastaavia. Mutta nykyaikana me ollaan aika paljon siellä aktiivisessa tilassa koko ajan. Mm. Se tarkoittaa sitä, että meidän hermosto, nimenomaan meidän elimistö, ei saa lepohetkiä semmoisia, mitä se tarvitsisi. Mm. Se palautuminen on sen takia hyvä tuoda sinne päivittäiseen toimintaan, että se ei pelkästään riitä välttämättä, että me nyt käytiin tuossa lenkillä ja me halutaan siitä palautua. Pelkästään sitä vaan meidän pitäisi jatkuvasti tulla pois sieltä aktiivisesta tilasta. Me voidaan tehdä se päivittäin ihan missä vaan. Sen takia se hengitys on mitä mainioin työkalu palautumiseen, koska me koko ajan kuitenkin hengitetään. Me voidaan tietyillä tekniikoilla hengittää tilanteessa kuin tilanteessa niin, että me rauhoitetaan, me tasapainotetaan meidän hermoston toimintaa, me rauhoitetaan sitä hermoston toimintaa. Ei tarkoita sitä, että me mentäisiin sinne lepotilaan ja nukkumaan ja vietäisiin sitten me pois pelistä, vaan se tarkoittaa sitä, että me pystytään täysin me pystytään täysin toimimaan. Me toimitaan myös paremmalla tasolla. Me ei toimita sieltä reaktiivisesta tilasta, sieltä sympaattiset puolet, vaan me ollaan tietyllä tavalla semmoisessa harmonisessa tasapainoisessa tilassa ja monesti se toimintamalli on silloin paljon paremmin meitä palvelemaan.
Jos ajatellaan palautumista, ihan niin kuin tosi yksinkertainen asia, tai yksinkertainen on tässä hengittämisessä. Kaunista on se, että me rauhoitetaan meidän hengitysrytmiä tietyin aikaa ajoin, esimerkiksi päivän aikaa, niin pelkästään sillä me viedään meidän hermostotasapaino. Se on ihan tutkittu, että jos 15 kertaa minuutissa hengitetään, mitä hyvin moni tekee. Ja jossain tutkimuksessa oli jopa vain 12 hengitystä minuuttia siitä yli, niin me pelkästään hengityksellä ylläpidetään omaa aktiivista tilaa. Se, että me rauhoitetaan sitä hengitysmäärää minuutissa, niin me rauhoitetaan ja tasapainottaa sitä hermoston toimintaa. Sitä kautta silloin me palautumme. Joo. Tarkoittaa sitä, että me ei pitää mennä palautumaan pötkölle mihinkään tai tehdä tai suuren suuria palauttavia hengitysharjoituksia, niinpä, mitä toki myös voi tehdä, mutta se, että ne on hyvin yksinkertaisia ja toimivia juttuja, mitä me kaikki opitaan itse hallitsemaan, että me aletaan ymmärtää. Joo, ja tämä on niinku jotenkin tosi tärkeä just toi, että kun se pelkkä pötköttäminen, niin se ei välttämättä vie edes sitä aktiivisuustasoa mihinkään suuntaan, että just toi, että itsekin uupumuksen läpikäyneenä ja paljon tuohon noihin pelkoasioihin myös niin kuin hengitystä on hyödyntänyt, niin jotenkin just se, että kun sitä hermostoa opettelee uudelleen niin kuin vähän niin kuin ohjelmoimaan niin, että tavallaan että se pystyy tulla sieltä ylivireystilasta takaisin ja niin kuin vähän nopeammin, että ei jäädä jumiin mihinkään alivireyteen eikä ylivireyteen, niin hengitys on ollut itselle siinä äärimmäisen tärkeä ja helppo väline, mutta et tosi hyvä kuulla tämä sun niinku teoriatausta vielä sieltä siitä aiheesta, että pystyn kyllä niinku kokemuksellisesti samaistumaan tuohon ihan täysin. Kyllä, ja kun mainitsit tuossa myös sen alivireystilan, niin sehän on myöskin semmoinen niinku toinen suunta siitä, ja puhutaan masennuksesta, puhutaan mistä tahansa, mutta alivireystila on mun mielestä hyvä sana sille, niin me voidaan myöskin nostaa itsemme takaisin sieltä sitten taas eri tavalla hengittämään. Silloin me tarvitaan mahdollisesti sitä aktivointia tai me tarvitaan silloin sitä palautusta, mitä tasapainottaa taas ja aktivoi meidän ventraalisen osan tuosta. Jos ajatellaan tämmöistä polyvagaalista teoriaa, niin ventraalisen osan meidän vaagushermosta, niin sitä kautta me tullaan sieltä taas balanssiin. Mielenkiintoisin palautumisessa on se, että kun ajatellaan, että on väsynyt ja toki on siihen omat hengitystekniikassa, millä me voidaan nopeasti energisoida itsemme. Mutta sitten pelkästään se, että me tietyllä tavalla rauhoitetaan hermostoa, palautetaan, ollaan hetkisellä itsemme sisällä niin kuin lentokoneessa, menee sinne omaan tilaan. Niin me poistetaan ne ulkoiset hälyt ihan vaikka minuutin, ihan pieneksi hetkeksi. Sitten kun on syvemmällä hengityksessä on tullut tutuksi, niin se voi olla 1-2. Se voi olla 1 hengitys. Me pystytään muuttamaan meidän tila pelkästään jo siitä. Joo. Se tarkoittaa sitä, että me nimenomaan me poistetaan kaikki semmoinen ylimääräinen häly, mihin me viedään meidän energiaa. On se sitten tapahtuma ulkopuolella, on se jonkun puhetta, on se ne omat ajatukset. Me hetkessä poistetaan niistä, niin me rakennetaan, tai sanotaan, että me kasvatetaan sitä meidän energiatasoa ihan sillä, että me annetaan se pieni break, koska se energia on meidän sisällä. Niinpä. Mutta me ei jaeta sitä minnekään ylimääräiseen, tai me ei blokata sen käyttöä, vaan me vapautetaan sitä itsellemme. Niin se pelkkä semmoinen niin sanottu huili siihen se breikki hengityksen avulla, niin yhtäkkiä se tuosta vireystilaa taas takaisin. Wow. Joo, siis toi onkin muuten mielenkiintoista, koska mä en ole jotenkin itse osannut ajatella sitä. No itse just herkästi menee, että mä oon niin kuin joko niin kuin ylivireystilassa tai alivireystilassa. Siinä on niin kuin tasan tarkkaan 2. Ja sitten se, niin kuin miten se onkin niin vaikeaa se semmoinen niin kuin keskivaiheessa pysyminen. Ja mutta tossahan onkin niin kuin tavallaan, että käyttää vaan erityyppistä tekniikkaa niin kuin takaisin sinne pääsyyn. Joo, toi on jotenkin sen kehon tilan tunnistamalla niin, ja sitten hengitystä hyödyntämällä, niin on ollut varmaan niin kuin itselle just se kaikkein tärkein ja jotenkin se, että kun ei ole edes kerta kaikkiaan niin kuin ymmärtänyt, että hengittämisessä olisi mitään, niin kuin, mitään vikaa tai mikään pielessä. Että et just niin kuin se oli kun elämä olisi uudestaan saanut, kun sen yhden oikeasti syvän hengityksen sai ja sitten niin kuin vasta tajus, että ei vitsit, että niin kuin, tämä on kyllä. Tämä on ollut jonkun aikaa piilossa. Kyllä, ja mielenkiintoinenhan siinä se on, että se on meidän sinne
sisäsyntyinen taito tietyllä tavalla, mutta se, että se taito, tai sanotaan, että hengitysmallit siitä on ihan tehty Australiassa tutkimusta, niin 5,5-vuotiaasta eteenpäin havaittiin, että meidän sellainen luonnollinen toimiva hengitysmalli alkaa mukautua ympäristövaikutteeseen. Eli kaikki, mitä me koetaan meidän elämässä, mitä me tunnetaan, nähdään, mikä meidän elämän polku on, niin se muokkaa meidän hengitysmalleja, jonka seurauksena ne linkittyy tietynlaisiin tilanteisiin ja sitten alitajuntaisesti, mitä ikinä tapahtuukaan, mikä simuloi sitä vanhaa vaikka lapsuudessa koettua, niin automaattisesti meille triggeroituu se tietty hengitysmalli, mikä ei todellakaan kovin usein ole oikeanlainen siihen tilanteeseen. Ja silloin, kun me ei tiedetä, me ei ymmärrä sitä, että se on myös meidän hengitys, mikä siellä tekee meille tiettyjä sisäisiä tiloja, me ei päästä siihen ollenkaan käsiksi. Mutta sitten kun me opitaan ymmärtämään sitä, niin me pystytään myöskin sillä hengityksen muuttamisella muuttaa sitä omaa tilaa siihen hetkeen. Eli käytännössä niin kuin periaatteessa tämmöisessä niin kuin traumatilanteissa myöskin, niin sillä hengityksellä tai sen ymmärtämisellä on niin kuin ihan äärettömän iso merkitys. Joo. Äärettömän iso merkitys. Ja mulla oli tuossa hyvä kokemus itsellä pari viikkoa sitten. Me tuolla vähän pumppiradalla lasten kanssa skeittaamassa ja kolhasin päätä siihen malliin, että kävin teho-osaston kautta, kävin tuolla töydössä vähän huilamassa pari päivää ja vähän kallon vammaa siitä. Niin mä oon siellä itse ollut 25 vuotta sitten vähän pitempään samalla osastolla ja mä koin sen jotenkin tietyllä tavalla aivan mahtavana kokemuksena. Mä olin niin kuin uudestaan siellä, nyt mä en ollut tajuttomana ja mä olin sillä tavalla ihan selvässä kunnossa. Mä olin siellä uudestaan siellä teho-osastolla ja mä olin kokemassa sen paikan, mitä mä oon joskus. En tiedä niin paljon, koska omasta mielestä ei jäänyt mitään pohdittavaa tai traumoja siitä 18-vuotiaana, kun kolhasin vähän isommin itteeni, mutta nyttemmin tiedän, että kaikki varastoutuu meidän kehoon, meidän sisältöön ja meidän mieleen joka paikkaan. Mä uskon, että mulla on tarkoitus käydä vähän niin kuin, käydä niin sanotusti uudestaan sen läpi ja se on ihan huikea kokemus se, että nimenomaan tuollaisessa traumatilanteessa, okei, oli trauma päällä, mutta sä oot siellä en mä osaa sanoa intensiivisellä osastolla, siellähän asiat toimii hyvin rauhallisesti, mutta ihmisiä oli vähän huonommassakin kunnossa mun vieressä ja itse oot siellä ja kytkettynä kaikkeen laitteisiin ja lymfa pumppaavat sukat jaloissa. Niin, aivan. Olet vähän actionia ja lääkettä ja sitä sun tätä, mutta pysty siinä intensiivisessä tilanteessa täysin nimenomaan hengityksen avulla viemään itsensä ihan mahtavaan, levolliseen, rauhalliseen, rentoon tilaan. Alkaa nauttia sitä. Se oli sellainen ihan, se oli todella hieno kokemus itselle, että kyllä, tämä toimii. Ja sama happisaturaatiota mittaaminen vähän miettii, että pitäisikö laittaa happimaskia, että kuuluu asiaan. Mutta pystyy sitäkin kokemaan. Kun tokeet alkaa kyllä tippumaan, niin tietyllä tavalla hengitit, niin tasot nousi, ei mitään happimaskeja edes tarvinnut. Toki olin siinä mielessä hyvässä tilassa, että näin kävi, mutta se, että tämä oli kuitenkin, voisi sanoa, hallitsematon tilanne tai odottamaton tilanne, mutta se, että sä oot vähän siinä matkustajana, mutta se, miten sä itse omaa sisäistä tilaa hallitset, niin sä voit aina vaikuttaa siihen, vaikka se ulkoinen tekijä olisi joku muu. Se oli sellainen lisäoivallus ja mahtava oivallus itselle. Ja ihan siinä hetkessä. Ja sitten toki se, että usein näistä traumoista on se sitten toi tai joku muu, mitä me ollaan koettu, on se emotionaalinen, on se ihan fyysinen trauma, niin ne varastoituu meidän sisälle pitkin meidän elämää. Ja ne jää semmoiseksi niin sanotuiksi blokeiksi meidän sisälle. Ja sitä kautta me toimitaan tosi paljon, että joku jostain syystä osuu niihin meidän blokkeihin ja me reagoidaan sitä kautta. Mutta kun me aletaan sitä ymmärtää, niin hengitys on tosi hyvä työkalu alkaa vapauttaa niitä niin sanottuja blokkeja, poistamaan niitä semmoisia esteitä vapaalle energiavirralle, meidän sisältä niitä vanhoja asioita. Ja mikä sitten tekee vielä hienompaa se, että sun ei edes tarvitse tietää, mitä ne on. Niin, just kyllä. Sä vähän niin kuin putsaat alkuun, voisi sanoa, kun tehdään tämmöisiä, ohjataan vaimon kanssa rebirth-hengityksiä. Meidän mestari opettamme Dan Bryleen opettamana, hän on ihan tämmöisiä niin kuin alkuajan rebirth-ajia maailmassa. Joo. Hänen opeillaan jaetaan asiaa eteenpäin. Ne on semmoisia hengityksiä, että hengitetään tosi voimakkaita hengityssettejä. On erityyppisiä, kun rebirth on olotrooppiset ja muut, mutta rebirth on yksi semmoinen hengitystyyli.
mennään hengittämällä, aktivoidaan niin voimakkaasti, mennään ohi ajattelevan mielen, mennään täppäämään alitajuntaa ja mennään ravistelemaan niitä niin sanottuja blokkeja sieltä. Joo. Ja sitä kautta me voidaan vapauttaa, ja ne voi vapautua ihan niitä erilaisia kokemuksia. Joskus se voi olla aika voimakkaita, mutta voi olla vaikka pieniä väristyksiä ja ravistuksia. Me ei edes tiedetä, mitä ne on. Mutta aina jotain vanhaa me päästetään meidän sisältä pois, jolloin me annetaan itsellemme tilaa uudelleen. Ja sitten se voi olla tietämättä, että me ollaan vapautettu jotain, niin yhtäkkiä me mennään johonkin tilanteeseen. Ja se tilanne meni, ja me huomataan, että ei, eihän mä reagoinut tähän tilanteeseen ollenkaan. Se ei tuntunut missään. Se oli luultavasti se asia, mikä me päästettiin pois meidän sisältä se vanha. Kyllä. Tuo on niin mieletöntä. Tähän on pakko tarttua niin. Jotenkin. Tämä on nimenomaan just se, että mikä niin kuin voima hengityksellä ja siihen lisättynä vielä niin kuin kehotietoisuudella, että tavallaan sen hengityksen kautta niin kuin, voi päästäkin tunnustelemaan ja tarkastelemaan eri tilanteissa sitä, mitä omassa kehossa tapahtuu. Että me usein niin kuin tiedostamatta kuitenkin jännitetään ja ollaan tosi jännittyneessä tilassa. Ja kun sitä pystyy rauhoittamaan ensinnäkin sitä hermostoa sillä hengityksellä, niin silloin me voidaan tulla tietoiseksi siitä. Ja just toi, mitä sä sanoit, että hengityksellä tai ylipäänsä keholla voidaan purkaa jotain, mitä me edes ymmärtää sitten vaan asiat, että kappas. Nyt tämä menikin vähän eri tavalla tämä tilanne. Se on huikea. Ehdottomasti mitä sanoit, tuo rentous, se on avainasemassa hengityksessä, mutta se on avainasemassa kaikessa muussa. Jos me pystytään olemaan rentona, niin rentouden mukana ei voi olla ärtymystä, ei voi olla pelkoa, ei voi olla vihaa, ei voi olla mitään niin kuin negatiivista, jos me ihan oikeasti pystytään rentoutumaan. Ja hengitys auttaa meitä siihen, että me opitaan hengityksen kautta rentoutumaan. Ja sitten just nimenomaan, jos me tehdään intensiivisiä hengitysharjoituksia, kun me ollaan tietoisesti siellä läsnä siinä harjoituksessa. Ja ne intensiiviset hengitysharjoitukset vie meidät välillä semmoisiin, aika saattaa viedä vähän epämukavimpiin olotiloihin. Mutta kun me siellä tietoisesti pystytään niihin tiloihin rentoutumaan, silloin se siirtyy tuonne muualle elämään. Koetaan siellä jotain, niin me ollaan käytännössä jo käyty niitä tiloja ja me ymmärretään, että hetkon, että tämä olotila meidän sisällä ei ole vaarallinen, se on vaan olotila ja siihen, kun me pystytään rentoutumaan, päästämään irti, niin me ollaan ihan erilaisessa tilassa. Meillä semmoinen reaktiivisuus katoaa meidän sisältä ja katoaa muutenkin. Ja se voi tosissaan olla se yksi tilanne siitä rentoudesta vielä sanon, että me pystytään itsemme rentouttamaan vähän ahtaassa, ahdistavassa tilanteessa, mitä tulee kyllä harjoiteltua päivittäin, tätä rentoutumista ja irti päästämistä, niin se voi olla, että se on joku pieni osa meidän kehossa, mikä fyysisesti on vaikka kasvoissa joku osa kasvalla. Päästään rennoksi, niin tilanne muuttuu. Niin, kuten jo sanoittekin, niin se jännitystila siellä kehossa, niin jännitteet linkittyy tämmöisiin epämiellyttäviin hetkiin. Kyllä. Ja mietin, puhuit tunteista vähän tuossa, ja niin kuin pelosta nyt tässä on puhuttu, mutta yleisestikin niin kuin tunteiden käsittelyssä mietin, että millä tavalla sitä hengitystä siinä voi hyödyntää. No voi palata tuohon vähän, mitä käytiin jo läpikin, se, että me sen hengityksen kautta opitaan sitä kehon ja mielen yhteyttä ja niitä signaaleita, mitä meille tulee. Opitaan käymään tietyllä tavalla läpi, opitaan siihen rentoutumaan, siihen olotilaan, niihin tunteisiin, mitä tulee. Aletaan oivaltaa, että ne on vaan tunteet. Ne tunteet ei oikeasti ole me. Ja se on niin vähän semmoista pitemmän asteen oivallusta, mutta kun alkaa sitä ymmärtämään, että me ollaan siirtää vähän semmoiseen tarkkailijan rooliin, että me tunnetaan jotain, mutta myöskin uskalletaan tuntea. Mä sanoisin, että se on isossa roolissa, isossa osassa tunteiden käsittelyssä, tunteiden hallitsemisessa, tarviiko niitä loppupeleissä hallita, mutta ymmärtämisessä ja siinä, että antaa niiden olla ja antaa niitä, että annetaan itsellemme vapaus kokea niitä ilman, että me pelätään niitä, ilman, että me yritetään painaa niitä alas. Se semmoinen epämiellyttävä tunnehan on useasti tilanne, mitä me ei haluta välttämättä kohdata ja kokea. Ja niitä on tapahtunut elämässä tosi paljon. Me ollaan vältetty niitä, me ollaan painettu ne alas. Mutta ne haluaa aina nousta sieltä. Jos niitä ei ole käsitelty, niin
ei valitettavasti oikein päästä niistä eroon. Ja joku tilanne aina nostaa niitä pintaa, ja jos me taas painetaan ne alas, niin sinne ne jää vellomaan. Mm. Kun me ollaan, ainakin henkilökohtaisesti, kun hengityksen avulla mä oon oppinut semmoisen uskalluksen, mä uskallan kohdata enemmän niitä, ja ymmärrän, että ne on vaan tunteita, ne ei ole millään tavalla mulle vaarallisia. Ne ei voi oikeasti mua vahingoittaa, kun ymmärtää sen sillä tasolla. Se on siinä mielessä, että tämmöisessä tunteiden hallinnassa on auttanut mua henkilökohtaisesti. Joo, siis mun on tartuttava tohon. Mä itse tosiaan siis hengitykseen niin kuin oikeastaan täysillä jouduin tutustumaan niin kuin paniikkikohtausten myötä. Ja olisin voinut ajatella siitä asiasta monella tavalla, mutta just sä sanotit tota hyvin, että ne on vaan tunteita ja ikään kuin sekin on vaan pelon tunnetta, mikä sieltä, mikä oli just paketoituna alle ja sitten hyvin voimakkaasti ja aika niin kuin yhtäkkisesti tulee ulos. Ja siinä, jos jossain, se hengittäminen oli niin kuin äärimmäisen tärkeä, että mä uskalsin käydä ne läpi ja että ne pelot todella sai tulla ulos, että ne tuli voimakkaina niin kuin kehollisina tuntemuksina ja myös ihan äärettömän voimakkaana tunteena, niin just toi, miten sä kuvasit sitä, että sen hengityksen avulla niin uskaltaakin antautua sillekin hetkelle tai tunteelle. Tavoitteena on tietyllä tavalla päästä ensin semmoiseen neutraaliin tilaan, mitä itse tässä työstän koko ajan hyvin paljon ja niin kuin varsinkin, että sanotaan, että niistä negaatioista pääsisi kokonaan, niistä on mahdollisuus. Tiedän, että on mahdollisuus päästä kokonaan pois ja pääsee semmoisen ensinnäkin semmoisen neutraalin olotilaan, mikä voi olla monelle vähän vaikea käsittää ja ymmärtää, koska mehän eletään tunteella ja passiivisella fiiliksellä, eletään tiiviistä ihanista tunteista, missä me joskus oltiin, eli pidetään kiinni menneisyydestä, tai sitten joku vähän tiukempi fiilis tuolla ahdistaa. Mutta se, että neutraali olotila. Ja moni voi ajatella se, että se on tunteeton olotila, mutta se ei ole näin. Niin sinne plateau, kun ensin pääsee sen neutraaliin tilaan, niin tarkoittaa sitä, että ei negatiiviseen tilaan, ja sitä kautta voi alkaa kokea niitä semmoisia suurempia tuntemuksia vähän, että ne ei välttämättä edes linkity liittyen. Semmoista onnellisuutta, ilokkuutta ja rakkautta sieltä luonnollisesti ilman, että me ollaan kiinnitetty sitä mihinkään tapahtumaan tai ihmisen tai tilanteeseen. Ja siinä mä sanoisin, että hengitys kyllä sinne auttaa viemään ainakin henkilökohtaisella kokemuksella. Ja semmoinen, kun me siihen, se on niin meidän sisäsyntyinen asia, se on meidän elinehto sen kanssa, kun me toimitaan ja kytkeydytään siihen. Ihana, kun otit ton puolen niin kun nimenomaan ton tavallaan mielihyvän, että ikään kuin sieltä neutraalistahan sitten niin kun päästään just semmoiseen ihan äärettömän mahtaviin olotiloihin tai tunteisiin ja mielihyvään, että ja just niin kuin ehkä itsellä se on ollut niin kuin monia muita tapoja, että nyt vasta viime aikoina niin kuin se hengitys on tullut ja se just toi neutraali, mitä sä kuvasit, niin se oikeastaan on niin äärimmäisen hyvä mieli, hyvän tunne, että, ja samaan aikaan se on neutraali. Joo. Mä en ole kyllä vielä neutraali. Mä en voi sanoa, että mä oon päässyt neutraaliin tai ehkä olen hetkellisesti. Ne on semmoisia pieniä niin kuin hetkiä, missä voi kokea sellaista, että nyt ei ole, niin kuin, ei ole mitään sellaista välttämättä voimakasta, varsinkaan negatiivista tunnetta. Toki en sano, että mä kokisin koko ajan mitään negatiivisia tunteita, ei. Mutta mä huomaan, että aina on joku työstettävä asia. Niin kuin, että taas tällä hetkellä jostakin kumpuaa tosiaan joku jännä ahdistuksen tunne, ei niin kuin tässä hetkessä, vaan yleisesti elämässä. Ja just on niin kuin miettinyt sitä, että jahas, että täältä se taas tulee ja mitä minä sille teen. Että nyt mä niin kuin tietoisesti haluan kohdata tämän tunteen ja käsitellä tätä asiaa, mutta vähän on pyörinyt silleen tuossa, että no niin, että en kyllä tiedä ja mikähän tämä on ja ehkä tämä nyt on, että nyt täytyy tehdä tällainen niin kuin ihmiskoe. Joo. Että mä lähden nyt työstää tätä hengityksen kautta. Mä oon kyllä ehdottomasti ihmiskokeen kannalta, että ne usein niin kuin, se auttaa
Olisi Tomi kiva kuulla myös tuosta, mainitsit, että teet Wim Hof-metodin parissa myös, niin kylmäaltistuksesta itselle jotenkin aivan karsea asia ja on niin kuin hiljaksiin sitä lähestynyt jotenkin on tyyppinä ehkä semmoinen, että heitä itteni joka paikkaan, mutta se on opettanut mulle sitä, että ihan joka paikkaan mäkään en itteni voi heittää ihan tosta noin vaan, että se on kärsivällisyyttä on oppinut sen parissa, niin se kaikki vinkit siihen oikeastaan, että miten hengitys ja kylmäaltistus, mitä kannattaa tehdä, kun sinne kylmään menee. Joo, nehän linkittyy vahvasti toisiinsa ja se, mitä sen kylmän kanssa haluaa tehdä ja millä tavalla sitä kohdata itse on sen nimenomaan, miten sitä opetan tuon Wim Hof-metodin kautta, niin en sitä, että rikotaan maailmanennätyksiä, vaikka Wim Hof on niitä tehnyt ja kukin saa tehdä omalla tyylillä, mutta se ajatus siitä on nimenomaan semmoiset terveysvaikutteiset hyödyt ja sanoisin ehkä tuommoisen stressin hallintaan se on sen hyvä. Hmm. Ajatellaan se, että kun me mennään sinne kylmään veteen, niin sehän on, jos joku on stressaava ympäristö meille ja meidän elimistölle, niin on se kyllä. Kyllä. Ja sitten kun me opitaan siellä täysin rentoutua, ollaan taas semmoiseen hermostolliseen toimintaan, kun me pystytään siellä äärimmäisessä stressitilassa aktivoimaankin meidän lepohermostoa ja tasapainottamaan sitä. Ja sitähän on toki paljon tutkittukin maailmalla sen kylmävaikutusta siihen stressin hallintaan niin sanotusti. Ja mitä se siirtyy sitten mahdollisesti tuonne ulkopuoliseen elämään. Mä näytän tuonne, kun tuolla on ikkuna. Se on siellä. Siellä se elämä. Ulkopuolella. Niin, miten se siirtyy sitten sinne, niin siitä on vahvoja kyllä suosituksia, että näin käy. Mutta nimenomaan se, että miten sinne menee. Ja mä itse käytän semmoista esimerkkiä, mistä mä olin pitkään liikuntakeskuksen tiloissa tekemässä fysio- ja hieroja hommia aikoina. Mulla oli oma yritys siellä ja mä aloin sitten loppuaikoina pohdiskelemaan sitä koko konseptia itse. Toki aikoina on paljonkin salilla käynyt, niin miettii sitä, että okei, että tähän voi vähän niin kuin linkittää sama ajatukseen kuin tuon kylmäaltistuksen, missä nykyään ihmiset paljon käy, että miten sinne menee. Jos ajattelee tuommoisen salitreenaamisen ryhmäliikunnan aktiivinen päivä ja ehkä vähän työstressiä ja sitten mennään salille painamaan ja tulee hetkellinen hyvä olo ja tämä on jes. Itse asiassa toimitaan adrenaliinienergiaa, eli täytetään sitä aktiivista kuppia vaan täyteen, eikä anneta missään vaiheessa hermostolista lepotilaa. Luullaan, että me tehdään itsellemme hyvää. Kylmäaltistuksessa mä sanoisin, että siellä voi olla sellainen vähän samanlainen trappi, mihin voi semmoinen loukku, mihin voi pudota. Että siitähän tulee hetkellinen hyvä olo monesti, mutta se, jos sen tekee sillä tavalla, että sinne menee kanssa vähän suorittamaan ja vähän uimaan. Ja sä teet sen myöskin sillä niin kuin stressitasolla ja adrenaliinin voimalla. Niin se ei välttämättä, sä et saa siitä, usein siinä vaiheessa ei saakka niitä hyötyä, vaan se stressaantunutta kehoa liikaa. Niin se, että sinne mentäisi rauhoittumaan rennosti, ja hengitys nimenomaan se, että se hengitys kulkisi koko ajan. Ottaisi siihen näin. Ja tuohon se sitten, jos on intensiivinen tilanne, niin voi tulla aika tilanne, että kyllä. Sisään, mutta me unohdetaan hengittää ulos, niin se, että me voidaan mukauttaa se tietyllä tavalla se hengitys siihen, ja kun se tehdään oikealla tavalla, niin pystytään pikkuhiljaa sinne rentoutumaan, rauhoittamaan, ja sen tuntee sitten siinä vaiheessa, kun meidän keho antaa niin sanotusti periksi. Me rentoudutaan, niin sitten se voi tulla pois. Tämmöisiä ajatuksia siitä, mutta ehdottomasti se hengitys kannattaa sinne linkittää. Se, miten sen tekee, niin on siinä erilaisia tekniikoita. Ja nämä on kaikki aina myöskin hyvin yksilöllisiä. Se, että ajatus, miten mä opetan kylmäaltistusta, se, ja sama jos ajattelee siihen palautumiseen, niin nimenomaan se, että se lepohermosto aktivoidaan siellä kylmässä tilassa. Sitä kautta lähtee palautuminen käyntiin ja rauhoittuminen käyntiin. Mä itse asiassa olen löytänyt viimeisen vuoden aikana kylmän altistuksen kautta välillä semmoisia syvempiä rentouden tiloja, mitä ehkä mistään muualta. Että se on yksi kylmässä on pystynyt menemään johon todella mielenkiintoiseen uuteen rentouden tilaan. No kun vitsi, kun mäkin olen niistä lukenut. Ja se on se, mikä siinä just kiinnostaa. Että vitsi, jos on niin kuin mahdollista päästä sellaiseen. Ja sitten jostain mä olen lukenut, että on tosissaan niin kuin, että se niin kuin, tavallaan, että sieltä saattaa tulla tosi mielenkiintoisia havaintoja. Niin kuin mitä sieltä paukahtaa niin kuin mieleen tai just jotain uusia, aivan uusia havaintoja vaikka itsestä.
niin tota, kiinnostaa, siis todella kiinnostavaa, mutta tosiaan se matka sinne on ehkä vielä, että et uskaltautuu sinne ja pystyy pääsemään siihen rentouden tilaan siellä. Mun on kyllä niin kuin sanottava tohon, että se matka sinne, mä en ole vielä niin kuin avantouinnissa, että sanotaan, että mä oon lähtenyt siitä, että mä en ui edes kesällä ja kylmä on kamalaa. Ja nyt mä oon siinä tilanteessa, että huhtikuussa voi uida ja marraskuussa voi uida, no lokakuussa voi uida. Talviuinnit on vielä vähän niin kuin kaukainen ajatus, mutta että mä oon nyt jo, voisin sanoa, että se matka, mitä on niin kuin itsestä oppinut sen kylmän parissa, niin on ollut tosi mieletöntä. Että just se tavallaan, että se on opettanut kärsivällisyyttä ja se on opettanut sitä, että oikeasti pieni askel kerrallaan ja se on opettanut just tota, mistä Tomi sä äsken puhuit, että mennään sinne salille ja täysillä pumpataan ja niin kuin, että oikeasti enhän mä tätä tänne tullut hakemaan niin kuin ollenkaan, että mä niin kuin vaan viritän itteeni entistä enemmän, että just se, että on tullut se hengitys siihen mukaan ja näin poispäin, että sitten mä en tiedä, mitä kaikkea oppii, kun se avantoa menee. Mä odotan niitä tunnelmia sitten ehkä ensi talvena. Ja erittäin tärkeää, että siinä on se oman kehon kuuntelu. Sitä mä painotan kaikessa hengityksessä ja kylmässä varsinkin. Että kylmä on tosi hyvä opettaja, mutta se on myöskin vaarallinen, jos sen kanssa lähtee pelleilemään. Se jokainen kylmä altistus kääntyy on aina erilainen. Että sä ainakin henkkohtaisesti opettanut hienosti myös siihen, että sä oot siinä hetkessä ja sä keskityt siihen hetkeen ja myöskin kuuntelet sitä omaa kehoa. On antanut muutamia aika kovia avokkaita toi kylmä, kun on mennyt sinne, että onhan tämä tuttua puuhaa. Ja ei millään tavalla keskittynyt siihen omaan sisäiseen tilaan ja hengitykseen ja näin. Niin sitten on tullut aika kovia avokkaita ja muutama aika vaarallinenkin tilanne sen takia, että sinne ei oikein mukana. Että se niin kuin myös se oman kehon kuuntelu on tärkeä. Myös siinä vaiheessa, jos tuntuu, että nyt ei tunnu oikealta. Joo. Sitten ei myöskään tarvitse mennä, että sen kanssa pystyy ampumaan hienosti myös yli. Okei. Hei, no toi on hyvä muistutus niille, ketkä sitä jo niinku rutiininomaisesti kyllä tekee. Että, joo. Jokainen meistä on yksilö. Se on, niin. Jos joku tekee jotenkin, niin se ei tarkoita, että me kaikki tehdään samalla tavalla. Ei missään asiassa, mutta ei missään myös kylmässäkään. Ja se, että vaikka on kuinka Wim Hof Method ohjaaja, niin ei tarkoita sitä, että pystyisin olemaan esimerkiksi niin pitkiä aikoja jäätymässä avantovedessä kuin joku toinen. Sillä ei ole sinänsä merkitystä millään ajoilla eikä muulla, vaan ainoastaan sillä, mitä sä itse koet sen, mitä sä opit itsestäsi, sä opit itse niitä signaaleja tuntemaan, sä opit hallitsemaan sitä omaa kehoista, omaa mieltä. Sitä niin kuin jo puhuttiinkin tuossa, että siinä oppii paljon asioita. Monelle se saattaa olla nimenomaan toi kylmä semmoinen, että se on myös semmoista jollain asteella itsensä voittamista ja voimaannuttamaa asiaa, että huomaa, että kyllähän mä pystyn tekemään, mä pystyn muuttamaan niitä mun ajatusmalleja, että ei tunne, on jo luonut semmoisen jonkun fiiliksen siitä, miltä se tuntuu, näitä asioita pystyy alkaa hienosti. Niinpä. Jos on semmoiselle halua. Niin, kyllä, nimenomaan. Joo. Siis tärkeitä pointteja jotenkin niin kuin samojen asioiden äärellä ollut on kylmäaltistuksen kanssa ja just taipumus on siihen, että aina että lähdetään niin kuin täysillä päin. Ja, niin se on just ollut, niin kuin, mitä sä sanoit, että avokkaita on tarjonnut, niin ikään kuin mullekin vähän lempeämpiä avokkaita kuin siihen just, että nimenomaan sitä omaa kehoa kuunnelen, mutta ei kuitenkaan mieltä kuunnelen, eikä niitä ajatuksia kuunnelen. Että erottaakin sen, että milloin niin kuin se ajatus vie, että ei sinne kannata ja et sä pysty, vaan ja milloin se keho on, että no niin, nyt se on valmis menemään sinne kylmään, nyt mä oon rauhoittanut sen. Ja niin kuin sitä erottelua myös on siinä oppinut. No ihan huippujuttu, että sanon, että on täysillä päin, koska itse olen monesti tilanteessa elämäni paljon siellä elänyt, niin toi on, hengitys on todella ihan mielettömän hyvä työkalu siihen, mutta niin on myös kylmä siihen, että oppiikin päästä täysin irti. Oppii luovuttamaan kontrollista. Se ei tarkoita sitä, että jos me ollaan hengenvaraisessa kylmätilanteessa, että me luovutetaan sinne ja me ei tietyllä tavalla taistella meidän hengissä pysymisen vuoksi, kun se on tuommoinen joku hallittu kylmäaltistus esimerkiksi. Jos me taistellaan sitä vastaan, niin aina se on haaste. Kun me opitaan päästään irti siitä kontrollista ja tietyllä tavalla päästämään, no nimenomaan irti siitä kontrollista, niin me opitaan tosi paljon ja me löydetään paljon syvempiä kerroksia kylmäaltistuksista myöskin
hengittämisestä. Wim Hof -vedon hengitys on yksi semmoinen hyvä tekniikka kanssa, missä on erittäin hyvä oppia päästä siitä irti siitä kontrollista. Ja hengitys yleensäkin. Moni, ketä mäkin ohjaa, niin se lähtökohta voi olla siitä, että tosi kovaa pidetään siitä hengityksestä kiinni, mutta se, että sitä kautta kun oppii päästään irti ja vapauttamaan, niin sitten on paljon helpompi alkaa päästä ulkomaailmassa erilaisista tilanteista irti ja niistä omista narustaan kiinni, jos huomaat, hahaa, tämä olikin turhaa pitää niistä naruista kiinni. Mm. Kyllä, hyvä pointti, joo. Ja nyt kun sä sanotat sitä näin, niin noin se kyllä varmasti onkin, että jotenkin se, ja kun aloitti tekemään jotain hengitysharjoituksia, niin se oli kyllä semmoista vitsin suorittamista. Ajattelin, että tämä on niin, niin epämiellyttävää ja kun hirveästi, niin kuin, että nyt sekunnit tulee täyteen ja semmoista puristamista. Ja sitten kun se niin kuin alkoi pikkuhiljaa soljua sillä lailla, että voi irti päästä, että nyt tämä kulkee näin ja tänään tämä kulkee näin. Ja huomenna se voi kulkea aivan toisella tapaa ja että niin kuin, kaikki on aivan fine. Mm. Erittäin tärkeä osa hengitysharjoittelu on se, että nimenomaan hyväksy sen hetkinen status, sen hetkinen tila, mikä toki itselläkin entisenä vahvana suorittajana osittain ehkä, no tiedänkö tässä nyt enää niin suorittaja, että jossain asioissa varmaan vielä on, mutta se, että nimenomaan hyväksy se itselle, että asiat ei tarvitse aina mennä nappiin, niin sanotusti suunnitelman mukaan, vaan se elää aina siinä hetkessä. On tärkeää. Sitten jos hengittämisharjoittelua ajatellaan se, että jos siitä haluaa saada semmoisia pysyviä hyötyjä, pysyviä uusia malleja, niin sitten nimenomaan mennä sen lempeyden kautta, sen totuttelun kautta ja tietyllä tavalla pitkäjänteisyyden kautta. Jos me lähdetään heti esimerkiksi just hengityksen pidemmästä, lähdetään puskemaan liikaa, me yritetään liikaa aktivoida pallia, avata meidän keuhkokapasiteettiin, niin tuleekin aika nopeasti vastareaktio. Ennättää eteenpäin siitä. Miten sä ohjaisit, nyt jos meillä on kuuntelijoita, jotka ei ole vielä tutustunut hengittämiseen ja haluaisi nyt lähteä testaamaan sitä, niin mikä olisi sellainen niin kuin yksinkertainen, mistä olisi hyvä aloittaa? No ihan yksinkertaisuudessa ja hyvä aloitus on se, että lähtee ensinnäkin tutustumaan siihen omaan hengitykseen. Ja lähtee kuulostelemaan omaa hengitystä, lähtee tutkimaan sitä sillä tavalla, että niin tarkkailijan roolissa. Uskaltaa laittaa vaikka silmät kiinni ja tuntee sitä omaa hengitystä. Tosi moni on irtautunut omasta hengityksestään, eikä sanota, että ei tunne omaa hengitystään ollenkaan, koska ei ajattele sitä. Se on niin semmoista, se on automaattista toimintaa, se on automaatio. Se, että lähtee ensinnäkin oivaltamaan sitä ja tunnustelemaan, että millä tavalla hengittää. Ilman sitä tuomitsemista, ilman että sen pitäisi jollain tavalla mennä. Ja se on itsessään jo tosi mielenkiintoinen harjoitus, se pelkästään se oman hengityksen tarkkaus. Pystyykö siihen? Vai lähteekö sitä automaattisesti ohjaamaan johonkin suuntaan? Tämä on semmoinen tärkeä osa myös hengitysharjoittelua, on sen oman hengityksen tarkkailu ja tutkiminen ja kuuntelu. Niin se on, sanotaan, että lähtökohta voisi olla vaikka siinä. Joo. Sitten lähteä sieltä pikkuhiljaa laajentaa ja rauhassa vähän niin kuin hengittää. Ja katsoa vähän, millä tavalla hengittää. Ja se oma hengitystyyli on. Siinä voisi olla yksi. Joo. Tuon pystyy varmasti tekemään kaikki. Kyllä, joo. Ja tärkeä lähtökohta jotenkin. Ja ehkä vielä semmoinen lähtökohta, että palaa siihen aina uudestaan ja uudestaan. Niin, että sitä voi vaan tarkastella ja miksi se muuntuu ja muuttuu. Että sitten kun kun vaikka olisi pitkäänkin tehnyt, niin tavallaan mä ajattelen, että voi hyvin niin kuin palata siihen uudestaan, että miten tämä on muuttunut. Että esimerkiksi just niin kuin itse vastikään löysin sen, että nyt alkaa niin kuin rintakehä, niin kuin, tai että rintakehä vaan kylki niin kuin laajenemaan. Ja mä olin aivan fiiliksissä siitä, että vau, että tämmöinenkin löytyy täältä. Että sieltä voi löytyä niin kuin jatkuvasti tavallaan tutkittavaa. Sieltä löytyy ja se on semmoinen. Se on semmoinen asia, mistä aina löytyy ja sanotaan, että aina semmoinen palaaminen tiettyihin perustekniikoihin, perusskaaloihin niin on järkevää, että voi tutkailla erityyppisiä hengitysharjoituksia, voimakkaampia, kevyempiä, kaiken näköistä. Ja me ollaan yksilöitä ja jollekin toinen voi saada samat, toinen täysin erilainen hengitystekniikka voi saada samat hyödyt, asiat tapahtumaan sisällä kuin toiselle täysin erilainen. Tai sitten sama hengitystekniikka, niin voi tulla erilaisia reaktioita. Toinen voi energisoitua, toinen voi väsähtää, ihan mitä tahansa.
lähtee sitä tutkailemaan. Mutta se hengityksen tarkkailu on isossa roolissa. Ja sitten ihan tämmöiselle ihmiselle, kuka ei ole sitä hengitystä oikein ikinä ajatellut, niin semmoinen mahdollisimman lempeä, rauhallinen hengitys vaikka aluksi. Se ei nyt ole kukaan ohjaamassa ja katsomassa. Niin lähtee kokeilemaan rauhoittaa sitä hengitysrytmiä, niin kuin puhuin, että jos me hengitetään yli 15 kertaa minuuttia, niin me ollaan vähän aktiivisessa tilassa. Niin lähtee rauhoittamaan. Hengitystahti. Joo. Sitä kautta tutkailemaan, niin se on semmoinen keino, millä hyvin nopeasti huomaa omat sisäinen tila muuttuu. Puhuit siis siitä, että sulla on missiona tosiaan laajentaa tätä ja niin kuin, että tuo lisää ymmärrystä Suomeen ja näin, niin onko täällä sellaista porukkaa tai heimoa tai miksikä sitä kutsuisi, jotka niin kuin on soluttautunut pitkin tätä Suomea, että voisi löytää niin kuin omasta kaupungista vaikka jonkun niin kuin porukan tai henkilön, joka pystyisi ohjaamaan tai neuvomaan näissä asioissa, vai onko se sillä lailla, että kilautetaan sulle ja että miten sitä kannattaisi lähteä niin kuin tutkimaan tätä asiaa enemmän? No, mulle toki voi kilautua. Joo. Kyllä Suomessa on jonkun verran hengitysohjeja, mutta Suomessa on, tietysti sanotaan, että Buteikon metodin, olisiko se hoitavan hengityksen nimellä, ja mun ymmärryksen mukaan se linkittyy aika vahvasti Buteikon metodiin tiettyyn hengityshommiin, niin olen nähnyt, että on useampiakin, jotka on tämmöisen kouluttautunut, mutta joo. Hirveästi en ole näkyvillä nähnyt. Olen nähnyt Tampereella, olen nähnyt Turussa jotain hengitysohjeja, mutta aika mun mielestä pienillä jaloilla vielä mennään täällä Suomessa. Aika lailla maailmanlaajuisesti. Tosi paljon on toki mennyt maailmanlaajuisesti. Ja totta kai sitten osa joukaohjaajista vastaavista käyttää hengitystä hyödyksi se, että onko he perehtynyt hengitykseen sen enempää, vaan esimerkiksi tiettyyn hengitystyyliin, mitä länsimaisessa joukassa käytetään, niin sekin on mahdollista, että siellä ei ole vielä hirveän laajaa skaalaa siihen hengitykseen. Mutta netistä tutkimalla toki. Mutta ei meitä montaa tätä sanaa Suomessa ainakaan. Mä en ole törmännyt. Joo. Mutta kyllä varmasti löytyy ihmisiä, kenen on vielä törmännytkään myös Suomesta. Mutta mulle toki voi kilauttaa ja kursseille tulla ehdottomasti. Ja mä vedän myös onlinea, että jos ei joku Helsinkiin pääse tänne oppii, niin pystyy tällä tavalla hyvin netin välityksellä. Vedän kurssejakin ja vedän semmoisia lyhyt kurssejakin onlinea, missä pääsee hyvin myös tutustumaan yhden tekniikan voimin. Ja tavalla voi hyödyntää vähän eri teemoilla. Ja myös semmoisia. Ja sitten ihan henkilökohtaista valmennusta. Kasvatusten tai sitten myöskin voi tehdä tälleen online, jos ei pääse paikan päälle. Ryhmäkurssien lisäksi tuossa nyt onkin tulossa näissä lauantaina. En tiedä, koska tämän ulos laitettu, mutta on tulossa seuraava tämä Breathe hengitysworkshop, missä 6 tunnin aikana käydään erilaisia tekniikoita läpi. Ja sitten vedetään myös lopuksi semmoinen syvempi rebirth-hengitys, missä kaikki pääsee kokemaan vähän syvempiäkin kokemuksia mahdollisesti hengityksen avulla. Joo. Ja totta kai sitten nämä Wim Hof-metodista puhuttiin, niin vedän noita Wim Hof-metodi-workshoppeja. Joo. Sitten aina on mahdollisuus, että jos joku kuuntelija haluaa, niin mua voi myös kutsua mua. Pitämään, jos on vaikka ryhmää, niin minä olen liikkuva ihminen ja tykkäänkin liikkua, niin on myös mahdollisuus niin kuin ohjauksia tehdä sitten paikalla muualla. Yritysten tiloista, ihan yhteisöissä tai kavereiden tästä tai mitä tahansa. Joo. Jes, mahtavaa. Siinä onkin pohdittavaa myös meille. Kyllä. Se olisi kyllä aika kiva tollainen kurssi itse asiassa käydäkin. Joo, tai kylmäaltistus erityisesti niin kuin on nyt viime aikoina. Että tavoite on siellä, että sinne avantoon vielä jonain päivänä mennään, niin Wim Hof kiinnostaa kyllä. Breathwork.fi on se mun sivusto, mistä löytyy sitten kaikki mun toiminta ja Breathwork Finlandin nimellä tuolta sosiaalisesta mediasta. Joo. Facebookista ja Instagramista asiaa, jos jotain kuuntelijaa kiinnostaa. Yes, käykää siellä tutkimassa somessa ja netissä. Ja me kiitetään sua kovasti, Tomi, että sä olit meillä vieraana. Me otetaan tästä taas paljon omaan reppuun myös matkaan. Ja kyllä, joo. Kiitos myös mun puolesta. Oli ihan tosi ihana, että pääsit meidän kertomaan tästä paremmin ja tarkemmin. Ja tuomaan myös teoreettista ymmärrystä. Kiitos paljon teille, että sain olla vieraana. Tämä oli erittäin, erittäin mukava hetki. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kuulijoille myös. Villi Virta.